Sitten kerrotaan hieman asiakaspalvelusta. Kalastuksen valvontahan on itse asiassa aika pitkältikin asiakaspalvelua ja asiakaskontakteja. Asiakaspalvelutyöhön liittyy tiettyjä ominaisuuksia, mistä on hyötyä siinä. Ja näitä samoja asioita myöskin on syytä miettiä ja toteuttaa myöskin siinä omassa kalastuksenvalvontatyössä. Tosi tärkeä asia on tietenkin asiakassuuntautuneisuus. Eli jos se ei sitä ole, niin on aika hankala toimia asiakaspalvelutyössä. Yleisesti ottaa myönteinen asennoituminen työhön kanssaihmisiin itseensä. Eli ollaan positiivisia. Kalastuksen valvonnassa tarvitaan yhteistyötä, yhteistyöhalua ja kykyä niin muiden kalastuksen valvojen, mutta myöskin niiden viranomaisten kanssa. Ja ihmistuntemus, eli niin kutsuttu pelisilmä, on tosi tärkeä asia ja sitäkin oppii tekemällä. Eli monesti kalastuksen valvontatilanteessa näkee ihmisestä, että puhuuko hän totta vai eikö hän puhu, että onko se käyttäytyminen paljastaa monesti sitä, että onko ollut tarkoituksella oleva asia vai onko ihan autuaan tietämättömän vaikka jostain säädöksistä. Ja se vaikuttaa myöskin siinä kyseisen valvontatilanteen läpiviemiseen. No, käytös pitää olla hyvää ja siisti ulkoinen olemus. Totta kai kun vesillä ollaan, niin voi olla sadevehkeet päälle ja muuta, mutta niin kuin ylipäänsä, että käyttäytytään sillä tavalla, että ollaan asiallisia. Sitten suullinen esitystaito. Kielitaitoa myöskin tarvitaan. Rannikolla monin paikoin tarvitaan ruotsin kieltä ja sitten tuolla Ylä-Lapin alueella saamen kieliä myöskin. On hyvä olla järjestelmällinen ja ennen kaikkea noudattaa olemassa olevia sääntöjä ja annettuja määräyksiä ja ohjeita. Valvojan täytyy olla itse hyvin täsmällinen, että asiat menee oikein. Ja tietenkin fyysinen ja psyykkinen kunto. Fysiikka siten, että pystyy kentällä toimimaan. Monesti on olosuhteet voi olla vähän hankalat tai kosken kivikossa hyppiä. Ja sitten myöskin toi, että jos ei psyykkinen puoli ole kunnossa, niin monesti ei sitten saata sitä painetilaa sietää siinä valvontatilanteessa, jos meneekin vähän hankalaksi se asia. Että kaikilta puolin pitää olla henkilön kunnossa, kuka valvontaa suorittaa. Sitten itseltä on välillä hyvä kysyä, että mitenkä käyttäytyy joissain asioissa. Tämmöistä itse tutkiskelua harrastaa. Eli miten asennoidu eri tilanteisiin, onko se ihan ok vai onko joku hankala tilanne. Myöskin miten arvioin asiakasta palvelutilanteessa, pystyykö siihen, onko hyvä, siinä vaan huono. Ja myöskin se on hirveän tärkeää, että onko se palvelu, mitä itse annan, niin onko se asiallista, laadukasta, kohteliasta, korrektia. Eli miten käyttäydy sinne asiakkaan suuntaan ja onko se semmoista, että asiakas ymmärtää. Ja sitten voi olla tilanteita, missä täytyy olla joustava ja pitää pystyä soveltamaan. Tietenkin säädösten puitteissa. Eli lyhyesti sanottuna, että onko itse asiakaspalveluhenkinen. Jos olen, niin sittenhän menee kaikki hyvin. Jos ei ole, niin sitten voisi ehkä miettiä, että miten sitä harjoitetaan siihen suuntaan. No, ensivaikutelma. Valvontatilanteessa monesti on semmoinen hirveän tärkeä, että kun asiakas näkee, että kalastuksenvalvoja tulee, niin että kaikki on kunnossa ja sinne kun mennään lähestymään, niin tehdään se silleen nätillä tavalla, ei ajata kauheata kyytiä kylkeä kiinni ja ruveta räyhäämään, vaan ollaan vesiliikenteellä, jos veneellä ollaan liikenteessä, niin maltillisia kohteliaita siten, ettei aiheuta ongelmaa siinä tilanteessa. Pidetään huolta, että se oma vene ei ole täynnä rojua ja muuta ylimääräistä, kun siinä valvontaa kuuluvaa tavaraa. Ja sitten itse pidetään myöskin se, että ollaan asiallisia ja käyttäydytään hyvin. Liikaa virka tai tämmöistä niin kuin liiallista virkaintoisuutta pitää välttää. On hyvä olla rento, koska se rentouttaa sen asiakkaan. Se saattaa olla jännittävä tilanne asiakkaalle. Mutta se rentous tarkoittaa kuitenkin se, että pitää olla asiallinen. Moni on tavannut omassa työssäänkin tai vapaa-aikanakin
vaikka poliisin, ja monesti poliisit on tosi asiallisia ja heidän toiminnastaan hyvä ottaa mallia. No tietenkin kun ajatellaan positiivisesti asioita, niin se saattaa yllättää myöskin se asiakkaan. Voi olla vähän hankalakin tilanne, mutta positiivisella toiminnalla niin yleensä se negatiivinenkin asia menee niin kuin hyvin. Ja sitten siinä on se, että jos asiakas saa tämmöisen negatiivisen kokemuksen vaikka sun käytöksestä, niin se muistetaan ja se monesti tulee takaisinpäin sit sinne ihan toimeksiantajan suuntaan. Ja se ei ole oikein hyvä asia, ei sinun eikä toimeksiantajan eikä valvojien toiminnan kannalta ylipäänsä. Yritetään olla rentoja, mutta asiallisia toiminnassa. Koska tämä kalastuksen valvonta on ennen kaikkea asiakaspalvelua. Varsinkin silloin, kun kohdataan se asiakas siinä naamatusten, mutta myöskin kirjallisessa mielessä, vaikka pyydysmerkintöjen kohdalta. Ja tämmöiset asiat saattaa ärsyttää asiakasta, että jos olet hidas, olet välinpitämätön, huolimaton, taitamaton, ylimielinen, ei saa ikinä olla. Toisaalta myöskään liian tuttavallinen ei saa olla, tai muodollinen tai byrokraattinen. Epäsiisteys ei ole hyvä asia. Ei saa aliarvoida, loukata tai nolata asiakasta. Asiakkaan nolaaminen saattaa olla sellainen tilanne, että siellä voi olla vaikka lapset mukana ja siinä on vanhempi tai isovanhempi mukana. Ja silloin pitää hyvinkin tarkkaan aina miettiä se, että millä tavalla käyttäydytään, vaikka siinä asiassa olisikin jotain pielessä. Eli ei lasten nähden ja kuullen tehdä sellaisia asioita, mitä et haluaisi vaikka omien lasten kuullen tehdä. Yritetään olla asiallisia. Ja tietenkään sinne valvontatapahtumaan tai ennen sitä ei kuulu alkoholi eikä tupakointi. Itse tilanteessa vähintään yhtä tärkeä asia on se, että mitä itse puhut, niin myöskin se kuunteleminen ja tarkkaileminen. Keskity kuuntelemaan, mitä asiakkaalla on sanomista, miten hän perustelee asiaa. Kuuntele loppuun asti, syveny, älä keskeytä. Mutta yhtä lailla se sanaton viestintä on tärkeää, että monesti kehon kielestä näkee sen, että onko siellä jotain vilunkia olemassa vai eikö siellä ole. Ainakin sitten kun niitä valvointeja rupeaa enemmän tekemään, niin hyvin usein tämä sanaton viestintä on vähintään yhtä tärkeä kuin sanallinen. Mutta tarkkailu ja kuuntelu on myös työturvallisuusasia. Siinä on hyvä pitää mielessä myöskin, että ollaan vesillä ja saatetaan olla karinkupeissa tai muuten vaarallisessa paikassa, niin ollaan tarkkaavaisia siinä koko valvontatilanteessa. Puhuminen. Asiakaspalvelutilanteessa tietenkin vaaditaan puhelta, että se on selkeää, yksinkertaista, havainnollista. Kiihtyä ei koskaan saa. Ja jos mahdollista, palvele asiakkaan äidinkielen, yritä edes. Jos asiakas on vaikka ruotsinkielinen, yritä puhua ruotsin kieltä. Jos hän kääntää suomen kielen takaisin, niin sit se on ok. Koska se on myöskin sitä, että kun yrittää edes asiaa tehdä, niin monesti se jää murtuu siinä kohtaa asiakkaan kanssa. Ja sopivin kieli on tämmöiseen yleiskieleen pohjautuva puhekieli. Slangia tai jotain muita paikallisia murteita pitää pyrkiä välttämään, varsinkin kun voi olla niin, että se asiakas on ihan toiselta puolta maata tullut sinne kalaan. Vältetään lakitermejä ja muuta jargonia. Ja vältetään tämmöisiä huolimattomia ilmaisuita puheessa. Tai niitä ei käytetä käytännössä ollenkaan, koska niitä saattaa jäädä epäselvä olo asiakkaalle. Asento ja eleet. Sun oma kehonkielikin kertoo siitä, että millä mielellä sinä siinä olet. Kommunikoitaessa niin katsotaan asiakasta silmiin. Se on äärettömän tärkeää niin kuin yleensäkin ihmisten kanssa puheessa. Ja samalla tavalla kun se asiakas tekee sitä sanatonta viestintää sinun suuntaan kehon kielellä, niin sinun kehon kielikin menee sinne asiakkaan suuntaan. Sitten tämmöinen on tosi tärkeä asia. Koskee myöskin muutakin kuin kalastuksen valvontaa ylipäätään elämää.
Eli opettele olemaan väärässä. Kaikki pelkää olla joskus väärässä. Ja kaikki on joskus väärässä. Ihan jokainen meistä. Mutta semmoista ei saa olla, että saatetaan suuttua, olet kuule itse väärässä. Se on ihan pahin vaihtoehto, että tilanne menee saman tien solmuun. Ja tämänkin voi niinku ennakkoon miettiä, että jos vahingossa oletkin väärässä, niin se on parempi tunnustaa ja millä tavalla se tehdään sitten. Että esimerkiksi näin, että tuo muuten, minkä sanoit, taitaa olla ihan totta, olinpa unohtanut pahoittelut. Tai sitten, jos ei ole ihan varma siitä, niin voidaan tarkastaa ja palata asiaa, jos siinä tulee keskustelu vaikka jostakin asiasta, mikä ei ole sillä hetkellä täysin akuutti, mutta eikä siitä tarvitse rikettä siinä kohtaa viedä eteenpäin. No sitten se valvontatilanne, valvoja kohtaa asiakkaan, tietenkin tervehditään, kerrotaan kuka ollaan ja esitetään valtuus. Vaikka sitä valtuutta ei periaatteessa tarvitse automaattisesti esittääkään, mutta on se hyvä kertoa. Hei, olen Mikko Malin tästä ja tästä kalatalousalueelta. Tein kalastuksen valvontaa kalatalousalueen valtuuttamana valtuutena. Sitten jos asiakas haluaa nähdä paperilla sun kortin ja valtuutuksen, niin sit voit näyttää sen. Ja pidetään katsekontakti asiakkaaseen. Ja aito vilpitön halu palvella. Se on palvelutilanne se. Se on yhtä jännä molemmille. Itse asiassa sillä asiakkaalle vielä enemmän kuin sulla. Sitten esitetään asia rauhassa, mutta selkeästi, että varmaan asiakas ymmärtää. Pidetään ystävällinen ilme koko palvelutilanteen ajan. Ja vältetään liukuhihnamaista toimintaa. Ja ollaan selkeällä kielenkäytöllä liikenteessä. Miten asiakaspalvelutilanne päätetään? Kerrotaan selkeästi mahdolliset seuraamukset. Tämä on tosi tärkeä, koska asiakkaan pitää ymmärtää, jos hän on rikkonut jotakin, että mitä siitä seuraa ja miten jatkostepit menee eteenpäin. Mitä häneltä edellyttää ja mitä sinä teet ja tarviiko hän olla poliisiyhteydessä vai ei. Ja tietenkin on pysytty rauhallisena ja asiallisena koko tämän valvontatilanteen ajan. Ja asiakaspalvelutilanne päätetään kiitokseen. Toivotetaan hyvät päivän jatkot, vaikka olisi kuinka hankala tilanne ollut. Voi olla jopa tilanne se, että hän on saanut jonkunlaisen huomautuksen asiasta ja sitten hän on ollut tyytyväinen, kun hän on tajunnut, että hän on saanut vielä saattanut saada vielä enemmänkin, että hän selvisi vaikka pienillä torumisilla tästä asiasta ja silloin hän on kaikki tyytyväisiä. Eli tehdään se tilanne loppuun asti sille jouhevasti ja ystävällisesti. Toimintaa tietenkin pitää seurata. Onko kalastuksen valvonta asiantuntevaa? Sitten myöskin on hyvä välillä kysyä, että onko se toimeksiantaja, eli valtuutuksen antaja teillä, niin se on määritellyt jonkun huomautuslinjan esimerkiksi, että mistä menee huomautus ja mistä viedään asia eteenpäin. Onko se ok? Sitä on hyvä käydä toimeksiantajan kanssa välillä esimerkiksi läpi. Ja jos on valvontatiimi, niin on myöskin hyvä käydä välillä läpi, että jos palautetta tulee, että tuo valvoja on, joka aina vie asian eteenpäin ja joku toinen taas niin ei ikinä vie. Niin semmoinen yhteinen linja pitäisi löytää sieltä, ettei ole niin, että se on valvojasta kiinni, että saako siitä asiasta rangaistuksen vai eikö se saa. Siis samanlaisesta tilanteesta. Ja myöskin asiakkaalta tehdään asiakaskysely, että minkälainen se laatu on ollut asiakaspalvelutilanteessa. Onko valvonta ollut asiantuntavaa ja osaavaa ja ystävällistä.